Keskiviikon pystyy pilaamaan ainoastaan torstai. Pakkohoito, antapus tai vittumainen portsari. Pupist pupi ja väliä tapil puistosta tuoksuu konsa. Eikä se ois mitään, jos se laitapuolen kulkija kusissaan konttais. Paskalakit kulmilla, seuraamassa juomista. Putkan lattialla lasku humalas oottelemassa huomista. Mut on kai se niinkin, et selviä päiviä on enemmän vuodessa. Tänään kun ottaa, niin huomen tuntuu, et taas mä vittu kuole. Varpuset on vallannut koko peräsuole. Niinku yksittäistapaukset monikulttuurisen Suomen. Keskiviikko Tim tarkoittaa, että äijät on kovin tinttaamaan. Se on saletisti niin, et pääs alkaa vittu vinttaamaan. Ja yhtä varmaa kun himaa keinu, ettei tuu pimppaakaan, niin sohvalle yöks kyynehti ja kuuntelemaan timppaa saatana. Se on keskiviikko kuitenkin. Keskiviikko on vihreää verta vuotava maapallo, jolla on reflat siitä, ettei keskiviikkona olekaan keskiviikko. Keskiviikko on kurat housuissa heiluva onnellinen puistojuoppo, jolle keskiviikko on ihan sama, onko se edes keskiviikko. Keskiviikkopäivän seisaus ja sihautus, olusi naamariin flipautus ja splifautus. Kihahtaa kuulaa ku kuuman öljyn tipautus. Muurin päältä maalaisen niskaan, rikas paska kusse päälle se aiheuttaa skismaa. Vittu täs on silti varaa valittaa, kalja kourassa ja 8 kaapissa. Vaativat tyylit ku MC:t lukee aapista. Aimo nuori atleettinen naisten mies kävelee kaupan alamäkeen ihan hieskal ja hakemassa taas valinta ei ole ongelma. Korkeintaan toiseksi kalliita. Pallit roikkuu ku bulldogin naama. Sumujas kantaa niitä ylpeänä naamalla. Käävut sukuuto aimo merkki loistaa taivaalla. Imekää paskaa aimo istuu kaljalla. Keskiviikko on keskittymishäiriö, johon ainoa lääke on itse keskiviikko, joka pitäisi laillistaa. Keskiviikko on syy siitä, että on keskiviikko, joka on seurausta siitä, että eilenkin taisi muuten olla keskiviikko päällä, crowit ja kenot. Ei vetoja vaan etuposse biisseille. Viikkorahoja vedätyksiä, sosumassi elämyksiä, betonin herätyksiä, pikavippuja hypetyksiä, kyllä täynnä väkivalta typeryksiä. Nopeita nousuja, hitaita laskuja, pieniä housuja, ilman taskuja, pöytä täynnä uumiehen kehotusmaksuja. Jotain sekavaa, horinaa sekavas kunnos. Aimo kuosi mestoilon sopiva tungos. Liikaa bissee ja liikaa pajaa. Niin hyvä kuosi ettei kukaan jää vajaaks. Löydänkö ees kotiin, no sitä miettiä sopii. Osa back in the days, old school jäbii. Osa uusia, pelkkii hyviä tuttavuuksia. Parhaita jätkii, pitkiä sätkii ja fättiä räppii. Muuten olla keskiviikko. Keskiviikko on meille velkaa sen, ettei me olla keskiviikolle mitään velkaa. Koska keskiviikko on kuitenkin tullut joka keskiviikko maksamaan meille siitä, että se saa olla keskiviikkoisin pikkuhumalassa. Jo vuodet hetki hetkeltä erääntyy, muut päivät perääntyy. Keskiviikko on herännyt valvetes kaupungissa kun muuttanut unten mailla. Mut niidenkin naarista huhuja kuule aina. Jutut on juttui ja puheet on puheit. Ne huhut jo hukkui, koska tässä päivässä ei oo puutteet. Kalja, viina, röökii, raahan virtaa. Vaik puhutaakin kolikoista, ei se vaikuta tähän iltaan. Saati sun rotus, olla sovus, asento on lotus. Koska totus on se, et sun totus ei oo mun totus. Hokkus pokus, fokus on täyttä opus nimeltä keskiviikko. Kiitos makaa pöydän alla lopus. Kehon desifioitu monenmoisin landringil. Parata pahimmankin krampinkin. Ei tarvitse niitä lääkkeitä työntää tai tautei tuoda, koska ruoka parantaa syövän ja juomen juovan. Keskiviikko on oikeastaan perjantai, joka on keskiviikkona keskiviikko, jolla on perjantai päällä. Joka on naamioitunut keskiviikkona keskiviikoksi, joka luulee olevansa perjantaina perjantai. Ihan tavallisena keskiviikkona. Kalenterissa keskiviikko aika jälleen vetä päädyt. Siika meitä kierro täällä alemmatkin säädyt. Ei pääse nähty eikä kuolemaakaan jano. Äijä töysi hiessä juoksee paska arkeen pakoon. Ulos tulo jota aivan vittu sekavaa. Huomen darasalle vitut kuhan tsekataan.
Hirveä nälkä dunabiitejä vaan lisää. Palapainiketta ime lisää sisään. Kengät kiltää ihan jollain muun kuin mulla. Ei tarvi kysyä keltä, mulle pitää hima tulla. Keskiviikko, niin silloin vittu mennään. Niin kova känni päälle, eteenpäin mä enää. Talo täynnä hyviä jätki, räki, kaljan virta ilma täynnä hyviä läpi. Perus keskiviikko tänä eletään. Meinikki on aito, ei oo kiistämistä kenelläkään. Keskiviikko on näkymä siitä, että näyttää siltä, että olisi muka joku muu päivä taas. Mutta me kaikki tiedetään, että tänään on se sama päivä taas. Jolloin me tiedetään, että taitaapa olla taas keskiviikko.